Joo. Pallon tiimi. Sä et tiedä siitä. Hei, 28. päivä perjantaina olisi tarkoitus tuolla lavalla pyörittää perseitä. se on kuulemma läppä, että jos rakennetaan lavaa, koska nämä miehet ei kuulemma osaa sitä, mutta... Ei suinkaan meidän perseitä, vaan toivottavasti sinun rytmikäs takapuolisi heilu. Ja muista persoonallisuus. Tulee siis 28. päivä kello 22 toteamaan Suomen ensimmäiset verkkauskisat. Mukana Niko, Esko ja Jukka. Tanssimassa. Nää hulapalossa. Nähdään, boy! Peace! Moi, mä oon Niko. Moi, mä oon Jorma. Se oli siinä.